Tervetuloa Vanhaisimman kunnallisten 60-vuotis juhlaan. Lehtiä ei olisi ilman lukijoita, eikä juhlaa ilman yleisöä. Tämä juhla on tarkoitettu teille, uskollisen lukijamme, ilmoittajamme ja yhteistyökumppanimme. On ilo nähdä, että olette näin runsaslukuisena paikalla. Vanhaisimman kunnallislehti perustettiin kesällä 1953. Lehti alkoi ilmestyä lokakuussa 1953. Syytä siihen, miksi me olemme järjestämässä 60-vuotisjuhlaa joulukuun alussa, on useampia. Yksi syy on, että lehden perustajiin kuulunut ensimmäinen päätoimittaja Oskar Pyöräinen on Oskar. Tänään on Oskarin nimipäivä. Meistä on erittäin hyvä ajatus juhlia nimenomaan tänä päivänä. 60 vuotta on varsin tyypillinen ikä suomalaiselle paikallislehdelle. Suomessa ilmestyy nykyisin noin 140 tilattavaa paikallislehteä, ja niistä huomattava osa on perustettu 50-luvulla. Kunnallislehden perustivat Oskar Pyöräisen kanssa kunnanjohtaja Lauri Viinikainen, toimitusjohtaja Aarne Seppä ja levikkipäällikkö Ahti Seppä. Tämän enempää en aio kerrota teidän historiaa. Kuulemme paikallislehden alkuvaiheesta varmaan tänään muissa esityksissä. En malta kuitenkaan olla kertomatta, että torstaina tapasin eräässä toisessa tilaisuudessa henkilön, joka tuli kertomaan, että hän on lukenut Kangasniemen kunnallislehteä 60 vuotta heidän ilmestymisen alusta lähtien. Se laittoi lehdentekijän miettimiseksi. Ajatelkaa, millainen huikea kaari historiaa ja taivalta sisältyy tuon lukijan kokemuksiin ja elämään. Mutta meillä on tänään runsaasti ja monipuolista ohjelmaa. Siirtykäämme suoraan ensimmäiseen musiikkinumeroon. Lavalle saapuvat Juha Repo ja pianisti Juhana Mattila. Tamperelais-kangasniemeläinen Repo soittaa niin eksoottista instrumenttia kuin käyrätorvia. Repo kertoi tuossa aikaisemmin, että tämä käyrätorvi tuli aikanaan keksityksi metsästystarkoituksiin. Mutta epäselvää on, että oliko se tarkoitettu houkuttelemaan vai kartoittamaan riistaa. Mutta ehkä asia tänään meille selviää. Vielä kerran tervetuloa kunnallislehden 60-vuotisjuhlaan.
Suurin ongelma tavallaan sanomalehdillä on se, että meillä on vain kaksi tuloa, että toinen on tilaustulot ja toinen on ilmoitustulot ja oikein muita siihen paperilehteen ei pysty löytämään. Ehkä se keskeinen kysymys tänä päivänä on kuitenkin se, että molemmat tulot ovat lähteneet ikävästi laskemaan ja näyttää siltä, että ne lasku jatkuu. Tähän on monta syytä, mutta ehkä se keskeinen ongelma vielä siinä on se, että syyt toivat kaikki yhtä aikaa. Teknologian voimakas kehitys tuossa joku aika takaperin mahdollisti sen, että uutisia on vaikea tänä päivänä todella painaa lehteen, koska niin tiedot formuloista kuin tsunameista tulee suoraan maailman määristä taskuun ja kännyköihin ja erilaisiin sähköisiin välineisiin. Ennen se oli uutinen seuraavaan lehdessä. Kuluttajakäyttäytyminen on siis muuttunut ja meillä on kasvanut täälläkin on läsnä sellaista ikäpolvea, jolle esimerkiksi sellainen asia, että olisi vain yksi valtakunnallinen televisiokanava, on täysin käsittämätön asia. Mutta ei siitä loppujen lopuksi niin kauheutta ole, kun TV2 voi näkyä maassa. Tähän samaan aikaan on tullut sitten erilaisia mediavälineitä, ehkä sosiaalinen media on tänä päivänä se, josta paljon puhutaan. Muutos on ollut niin rivakkaa, että siinä ei oikein tahdo mukana pysyä. Kun kuluttajat menee verkkoon, niin ilmoittajat menee perässä. Ja sieltä sitten lähtee maailma sen näköiseksi, että lehtimainonta on lähtenyt
ihmiset joutuvat samanaikaisesti taloudellisen taantuman kanssa pohtimaan sitä, että mihin oma raha käytetään. Meillä on ne lehtitilausmaksut lisäksi tänä päivänä laajakaistamaksut ja kännykkälaskut ja harrastuksien hinnat ovat nousseet ja TV:ssä on maksukanavia. Ja se sama raha joudutaan jakamaan monen tekijän kesken. Tämän. Sitten yhtenä isona kysymyksenä näyttää olevan valtion monopoliyhtiö Itellan jatkuvat hinnankorotukset. Esimerkiksi ensi vuodelle joidenkin paikallislehtien jakeluhinta nousee 20%. Ne on aika huikeita tekijöitä. Eduskunta sääti meille vähän aikaa takaperin arvonlisäveron, joka nosti lehtien tilaushintoja ja samanaikaisesti helpottaa kilpailua tuolla sähköisellä puolella sillä, että Yleisradio on saanut verokoron kustannettavan indeksisidonnaisen tulon, jolla voi paikallisia uutisia verkossa verotuksesta toimittaa. Valtio ei ole saanut niitä tuloja, verotuloja, joita olivat suunnitelleet. Silloin tilanne oli ottanut pikemminkin päinvastaisuuteen. Alalla on selkeästi työpaikkoja vähentynyt ja on nähtävissä se, että joitakin lehtiäkin varmaan tulee tässä lähivuosina päättämään toimintaksi. No, mihin me sitten uskomme? Länsi-Savo-konsernissa meillä on hyvin selkeä näkemys siitä, että paikallisuus, paikalliset asiat ovat niitä, joita tänä päivänä ihmiset haluavat saada ja niitä ei valtakunnallisilta globaaleilta toimijoilta tule. Kangasniemen uutisia ja juttuja paikallisista ihmisistä ja tapahtumista ei oikein maailmaa saa ja sen vuoksi näyttää siltä, että paikallislehden rooli tulee entisestään kasvamaan. Kesäasukkaat, ihmiset, joilla on juuret täällä, Kangasniemellä lienee enemmän kesäasuntoja kuin vakituisia asuntoja. Kaikki he ovat kiinnostuneet siitä, mitä paikkakunnalla tapahtuu. Me olemme ja haluamme jatkossakin olla se tiedotuskanava niin paperilehtenä kuin myös varmaan sähköisenä mediana, joka kertoo paikallisista asioista paikallisille ihmisille. Konsernissa on 9 paikallislehteä. Se kertoo siitä, että pidämme paikallismedioita suuressa arvossa. Kangasniemen kunnallislehti on tässä käytettävä lehtiä niin sisällöllisesti kuin taloudellisesti. Siitä kuuluu iso kiitos teille, jotka olette tänään meidän kanssa julkistamassa 60-vuotista taivalta ja tietysti niille ystäville tilaajille ja ilmoittajille, jotka tänään olivat tänne päässä. On tärkeää, että arvostatte Kangasniemen kunnallislehti. Ajatukseni pääsi katkeamaan tällaista, että alkoi pitäisi tapahtua, niin tapahtuu. Uskon siihen ja uskomme siihen, että paikallislehtien tekemiseen tarvitaan teitä kaikkia, ei pelkästään meitä, jotka teemme sitä, vaan tarvitsemme yhteyttä, tarvitsemme sitä, että olette mukana, kerrotte niitä ajatuksia ja asioita, jotka koette tärkeäksi tällä alueella ja viette niitä eteenpäin. Paikallisuuteen näemme kuuluvaksi myös sen, että olemme mukana oman kunnan Kangasniemen kehittämisessä, pyrimme viemään sen asioita ja palveluja hyvin eteenpäin. Samoin, että hankimme ostoksemme omalta paikkakunnalta ja tuemme paikallisia tuottajia. Toivotan Kangasniemen kunnallislehdelle hyvää jatkoa ja uskon, että olemme perjantaina 1. päivä joulukuuta 2028 tässä samassa salissa viettämässä kunnallislehden 75-vuotisjuhlia. Kiitoksia ja onnittelut vielä kerran.
Kuten olette ohjelmasta kenties huomanneet, meillä on tänään hyvin juhapitoinen esiintyjäkaarti. Äskeinen terveyspuheen esitti Etelä-Savon viestintäoulun toimitusjohtaja Juha Pelkonen. Seuraavaksi lavalle palaa Juha Repo. Hän laulaa meidän laulun, jonka tekstiä on pidetty hyvin symbolisena. Aikoinaan siinä nähtiin viittauksia sotaa ja vihollisen. Nykyisin tekstin voisi tulkita viittaavan vaikka Kuntaliiton selvitykseen, jossa tällainen riskilukki haluaa tietoa virkkonsa kunnan toisensa jälkeen. Ja sitähän me emme kannaksemme tietystikään laulua. Ja laulun jälkeen on vuorossa puhe, jonka pitää meille Ilkka Seppä, aivan kuin Juha Pelkonen tuolla äsken kertoi. Päätoimittaja ja merkitys arvoitettu sanansäilyn käyttäjä, joka on monien toimintansa ohella ehtinyt työskennellä myös kunnallisten VT-päätoimittajana 80-luvulla. Ja on ilo sanoa, että Iki oli myöskin oppimestari siinä vaiheessa, kun meikäläinen aikaa.